Tässä taas hyvää viikonpäivää, sunnuntaita, lauantai. Niin sehän, mä julkaisin käytännössä eilen tuo video, jossa oli se ensimmäinen otos tämä latausongelman selvittämiseksi. Ja mehän tyytyväisenä ajettiin tosiaan se 3 viikkoa tai vaimoa ja sitten se yksi päivä taas kun tuli vellikelit ja pakkasella käytiin ja nololla, niin taas sama juttu. Tällä videolla nyt sitten lähdetään selvittämään ne, mitä en viimeksi kattonut. Eli käytännössä se on tuolla tuo latausliiti. No. Ja sitten joka ohjeessa, joka tähän autoon liittyy tätä koskien niin valmistaja ja muussa, että menepä sinne akulle ja katso sinne pohjatulpasta sisään. Kyllä vähän kovempi pakkana ja nyt on taas plussalakeli. Niin sama juttu, samat koodit. Mikä ei sinänsä yllätä, koska emme laitettu mitään kuntoon, me vaan ohjelmoitiin pikakoodit pois. Se ensimmäinen osa, se video, on joku tunti sitten julkaisi se ja siellä joku kommentoi, että tämä pistokettala auton puolella voisi olla syypää. Ja sitten toinen asia, mitä en kokonaan laiminlyönyt, niin tuolla akuston pohjassa on semmoinen tarkastustulppa, millä voi katsoa, että sinne ei vahingossakaan päätynyt jäähytysnestettä tai muuta sinne akun sisälle. Ja nyt kun tämä vika tuli uudelleen tuossa 2-3 päivää sitten, eli tämä oikeasti toimi sen 3-4 viikkoa. Niin. Mä menin autoon, mulla oli tämä oli niin kuin latauspistoke oli paikallaan. Näin, vaikka se oli se vikaa päällä. Ja mä menin ja katsoin se isolation testi, niin 0 kiloa hommia, eli niin kuin täysoikosluku. Ja siihen mä oikeastaan ne hommat lopetin. Ja nyt mä haluan katsoa ihan ensimmäisen sitä isolation testin lukemaa, panna se ohjelma päälle tuohon ja käyttää tää pois ja paikallaan. Ja googletin vähän lisää myös, niin tämä pistoke on tätä takapuolelta, sisälokaisuuden puolelta aika huonosti suojattu, eli me otetaan nyt se auki ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Tämä on taas tänne ihan vanhalla tekijällä. Täältä tämä tähän ja pannaanpa tuosta tuohon noin. Tuosta pannaan se testi päälle, auto pitää sitä testiä ajatellen sammuttaa. Se menee siinä 625 kohmia on nytte. 625, ei tämä kyllä nyt vaikuta täällä mitään mihinkään. Olisi kiva tietää, että miksi se oli sitten 0. Entä voiko se olla tämä itse latauslaite? Jos mä sen tätä kaivan tuoda esille ja vääntelen niinku tätä. Se ei sano mitään. Jos mä oikein kovasti vääntelen tätä, vejään tätä, heiluta. Täällä nyt ei näy muutoksia. Täytyy silti ottaa tuo pistoke auki. Joo. Vähän piti hakata. Ei oikein jaksas. Noin. Tänään on semmonen päivä, ettei jaksas. Katsotaanpa saadaanko me tänne silmämme ja tehdä silmät. Tänne näin. Siinä jossain on, kuulkaa. Tuossahan tuo on. Niin joo. Ei oo muuttunut miksikään. Pannaanpa tätä, tämä lattautuu. Se on lattautuu laitettu ja tää johtoa tältä vääntelen. Vaikuttaako mikään mihinkään? Ei. Lukema on niin sanotusti hyvä. Mutta onko se sitten semmonen vika, että tulee vaan välillä? Katso, mä laitan tästä nyt nyppi jotenkin tämä
pois. Tässä näkyy ihan hiuksen hienosti semmoista niinku hapettumaa. Eikä tämä ainakin joskus ollut kosteven kanssa tekemisissä. Muutapa tällä paljon näykkää. Täällä on kaikki mähämät ja näköjään tämä kaapeli hinkkaa tänne lokasuojaan. Eikä tää nämä kaikki ottaa tästä vähän enemmän esille ja etsiä se jotakin, mikä voisi selittää. Noin. Nimittäin kiinnittää, että tämä lähti tästä vääntämällä meisselin päällä ja nyt tuolta väänsin meisselin päällä, niin jotakin niin lähti tulee ulos täältä. Noin. Tää ei vitti ihan niin olekaan tietyn tahtoja hajottaa, niin koitanpa vähän. Se lähti niinku näin. Täällä meillä on tämä itse lataus. Itse lataustökkeli. Täällä on aika paljon kosteutta, kyllä. Mikä on paljon, mikä on vähän. Onpa vähän kuivasti kääntynyt. Vähän on ei ehkä haluta näitä katkaista. Joku itsetuhomekanismi näihin 4 pulttiin, niin kun kuulitte se paukku sillä niin kun se pamahtaa, niin samalla tuhoaa itseään. Niin tämä yksi kanta meni ihan kaput, piti vaihtaa työkaluja väliin. Tietenkin on sillä, että no, siinä se on nyt se kokonaan. Tuosta tosiaan tuo kanta alkoi väsymään hyvin kostia täältä. Tää on Sepo vaihtaa tuo tyypin 2 pistoke kyllä. Se menisi vissiin ihan kun laittaisi vaan johot johtoihin. No olen tietenkin valmistautunut tänään tähän. Tulee ehtiä suihkautta, ei ole vettä niin paljon tuolla. Sitten mietin, että mikähän tänne olisi niinku oikea aine. Ja voinko mä jotenkin mitata tätä, että olisiko joku yhteydessä toiseen. Tämä on vähän sen näköinen, että täällä on aika tiivis, mutta ei välttämättä olekaan sitten, että kuilikaiset nuo pinnat on tuolla. Ne hävit vehkeet on, mutta tämmönen johon pää. Tällä mä pääsin niin mekaanisesti täältä. Voisi nyt vaikka tätä hiomaan näitä hyvin hellästi. Mikään muu tunne oikein mahuja. On nyt aika semmonen niin tee se itse juttu, mutta mä jatkan tätä nyt aikani. Pistin siihen vaan monitoimiöljyä ja sitten mä pesin sen lopuksi puhtaaksi. Ja toivottavasti ei ainakaan huonompi, ei pitäisi olla. Eipä siinä näitä nyt putsattu mitä on ja tämä koko ajan tekee, ei sitä enää tee sitä testiä. Mutta kun se teki sitä testiä, niin ihan vähän nousi, mutta tavallaan kaikki mitä mä tässä tein, mä kytkin tämän liittimen ja lattauksen, ei vaikuttanut se isolle sen testiin mitään. Tuolla akussa on semmoinen tulppa pohjassa, josta voi katsoa, onko sinne vuotanut jäähdytysnestä sinne akun sisään, on kyllä kosteutta ja oikeastaan sen kautta sitä voisi tuulettaakin sitä akkukotelua sisäpuolelta. Niin. Se on just tuolla puolella, niin mä kassaan tämän ennalle. Sitten kaivetaan se tulppa auki ja mä en tiedä minkä kenkäkuivaimen mä siihen laitan. Mutta jotakin täytyy koittaa, koska kohta mä taas sen 50 laitan sitten tähän ohjelmointiin. Siksi minä näitä videoita tästä oppeista tein, kun tämä on niin yleinen ongelma. Aika yleinen autokin. Niin
kun lähtee googlettelemaan, niin siinä on kyllä kaikenlaista ehdotusta, mutta ei oikein ole ajatella, että joku oikeasti testaisi nämä kaikki, mistä se voi johtua läpi. Voidaan, että se ei selviä koskaan, mutta aion ainakin nämä kaikki kokeilla, mitä voi. Tämmöiset näkyvät on tällä kertaa, on tämmönen muovisuoja tässä. Ei mene tuonne kovin pitkälle. Tuossa on nuo kiinnikkeet. Täällä on tuommoisia kiinnikkeitä ja tuossakin menee joku pelti siihen päälle. Ja me pois saadaan sen, mutta niin, pienen hälyyksen jälkeen niin ilmeisesti tuo hopeinen lätkä tuossa keskellä näyttää. No on se näytön keskellä, joo. Mä sen siitä kaavin jotenkin auki ja pitäisi olla kolosinen akkukotelo sisällä. Tältä puolella se jopa näkyy. Tuossa. Tuo on jotakin alumiiniteippiä. Ja tähän malliin. Mä ajattelin, että se olisi jotenkin enempi olisi suojattu. No eipä ole kovin kummonen aukko. Tämä on niin pieni, että miten, no ei se tännekaan tullut mitään nestettä. Tuonne ei kyllä nyt oikein työnnä mitään, millä sitä niinku kuivaisi. Me voidaan katsoa sillä kikkulalla sinne ja nyt itse asiassa muistin, että kun tätä tekee, niin pitäisi tuo akku kytkiä pois päältä sieltä niin pääkatkasijalta, suojakatkasijalta. Täytyy pitää mielessä, että tuo laatikon sisällä on tappava jännite. Pitäänpä se mielessä. No niin. Sitten sitten ei tämä kovin syvällä. En pysty tuosta nyt päättelemään kyllä, onko se kosteuttava, ei. On. Tuollahan näkyy. Kondenssivettä, ei näitä jäähdytysnesteitä. Tuollahan vaikka kui. Siinäkö vika? Siinä vika. Millä me kuivataan tuo? Kas siinä kysymys. En viitti enempää tuonne tökkiä tällä metallipäisellä kameralla. Mutta siinähän se nyt näkyy se vika. No niin, mitä sitten? No niin, mä hommasin editointivaiheessa, että puhutaan kuitenkin 4-600 voltin jännitteestä. Ja aika huolimattomasti laitan kädet sinne. Niin mä haluan näyttää, miten siinä vaiheessa kun mä tulppasin sitä uudelleen, niin mä saan edullisesti saitelle tehtyä suojavälineet ja voitte käyttää tätä tekniikkaa sitten kotonakin. Ne on ihan kotona löytyviä tarvikkeita, mitä voi käyttää. Meillähän nyt auto vaihtunut, mutta kuvitellaan, että tässä olisi tämä auto joku tämmönen 600 voltin akku, mihin ei saa koskia. Ja siihen se, että voi mennä käsin koskeen, niin ensin otetaan uunikintaat, noin. Ja sitten haetaan toinen täältä vähän kauempaa väline, mitä löytyy yleensä joka kodista. Eikä tämmöiset, näitä sanotaan monesti mustekalaksi. Ja uunikintaissahan on kätevästi tällaiset koukut, koska ne yleensä laittaa. Nyt jos me laitetaan sitten täältä vaikka tänne nämä kiinni nui ja tämä tänne, niin meidän pitää se työskentely
asento laittaa niin, että näissä on pieni jännitys koko ajan. Ja näin kun meillä nyt tehdään sitten sitä hommaa, käytännössä se niin tuossa se, niin kun mä kosken tänne, niin nyt jos lähtee taju, niin tämä vettää nämä kädet tällainen tänne taakse. Ja sitten voi vaan jatkaa uudelleen kun tokeen. Ja mä ehkä kannattaisi se, mutta ja siis etäisyys on nyt on aika hyvä just sillain 600 voltin akku, niin tällainen homma ja sitten jos lähtee näin, niin se lentää veltoksi, niin se vettää nuo kädet pois. Jos meillä ei olisi näitä, tällainen näin, niin sitä jäisi vaan tähän näin. Tämä on mun mielestä ihan fiksu homma ja edulliset, nimittäin tämmöiset kintaat, niin oikeat sähkösuojakintaat, niin helposti 300-400 maksaa. Joo. Nythän tästä tuli hyvä mieli siinä mielessä, että löydettiin joku syy, miksi joku asia ei toimi. Ja tästä kenkäkuivaamista minä nyt jollain tavalla teen sinne semmoisen jutun, että siinä niin ilma vaihtuu. Valikoima ei ole kummonen, että on vaan näitä öljyletkuja. Tiedättekö se tuntee, kun luovuus pääsee valloille? Oho. Tämä on se imuilma. Sekä se vaimo huono. Tämä nyt letku menee sinne syvälle pitkälle. Mihin tämä kuvaa? No ihan sama. Syvälle pitkälle, mahdollisesti sinne toiseen päähän, kun saa tämä. Mahdollisimman kauas. Sitten meillä on tässä kaksi tämmöistä, jotka puhaltaa. Ja tämä immee. Niin pitäisi tulla semmoinen, se ilma kiertää sille. Ja tämä on se, millä nyt tehtiin tämä imu tähän. Pannaanpa vielä tuo vähän. Noin. Sitten pannaan tästä päälle tämä ja testataan, että miltä se niinku. No se on, miten se nyt ottaa. Ei se mitään puhallusta. Sekin on vähän, että miten se ottaa. Ehkä me tulpataan tuosta. Vaikka tuo. Tämä ei kovin kuumaa puhalla, se on siis jotakin 50 astetta. Tämä ei ole mikään kuumaileman puhalla. Tämä saa puhaltaa sitten sinne akun pohjaan, että se kosteus lähtee liikkeelle. Tämmönen nyt, sanokaapa minkä itse laittaisitte. Niin, minkä laittaisitte. Sielläpä ne nyt kuivaukset on käynnissä. Ajan kanssa. Muistetaan, että se iso latio juttu oli ottaa 7,5. Laskin tuon auton tunkiltakin vielä, että se ei valu tälle puolelle akkua se mahdollinen kosteus, vaan tuolle puolelle, missä meillä on nämä letkut. Enpä vilkasta täältä vielä se iso laatio. No, pitää sammuttaa autoja. Se on 850. No niin. Nyt on uusi päivä. Tämä ei ollut yön täällä puhaltamassa. Kävi illalla sammuttaa. Nyt se on taas tässä pöhissy useamman tunnin. Minä en malttanut silloin olla katsomatta sitä Isolation juttua silloin illalla. 2 otteeseen kävin täällä. Niin katsotaan miltä se nyt näyttää. On sikäli helppo, että tuolta noin. Oi joo, nyt mä spoilasin, sinne näkyy tuo vanha tunnus, tuo vanha tieto. Katsotaan, nyt se päivittyy. Niin.
Se oli jo eilettäin, muutaman tunnin jälkeen oli 3000 kilo-ohmia. Ja se on nyttenkin. Ja tämä kuivaushomma toimii. Ja toimii aika hyvinkin. Eli. Hei. Eli. Tämä pitäisi sitten taas ohjelmoida se uudelleen. Saa vikakoodit pois sieltä. Ja. Sä et meinaa, että tuo kannettava juomalakoon tällä vähän siivuankin pikkusen, kun siitä aina valitatte. Tuohon alkaa vaihtaa se kiintolevy, missä on se ohjelmointisofta ja tehdä se sama juttu uudelleen. Mä jätän tuosta vielä kuivuu, mutta illalla laitan sitten sen tulpa siihen ja pohjelmoivit takas. Sattumalta, tämä vanha kone mikä on, niin tähän tämä kiintolevyn vaihto on hyvin helppoa. Hetkinen, noita viedään noin. Täältä vanha pois. Ja jos tää kelkkaa, niin täällä on tämmönen lappunen sitten. Noin. Nyt on. Nyt on Windows 10 asennettu. En tiedä miten se jatko tuosta. Se oli nopea käynnistys. Se oli kyllä nopea käynnistys. Välillä pysähtelee tuo, mutta ei paniikki. Tämä paskasivusto nyt väittää, että ei ole ALV-tunnusta syötetty. Ja se missä se lukee tuossa, niin siinä yläpuolella näkyy se mun ALV-tunnus. Ei vaikuta mihinkään, mutta se hintahan siis on oikeasti 68 tai 54 euroa plus alv. 60 ja 70. Se mikä viimeksi niin nopeasti se ohjelmointi niin jotenkin tilttasi. Sitten tuo mikä viimeksi kesti kauan, niin se vaan sujahti läpi. Niin nyt mulla on tuo diagnostiikkalaite skannaa. Tämä ei ole nyt kytketty tämä tähän. No ihan näin. No ollaan kaikki koodit ja sammutaan autot. Katsotaan mitä näyttää. Noin. Vittu kun tekee noita ääniä. Sammutetaan. Sitten ihan oikeasti täältä nyt käyntiin. Nyt tämä on käynnissä. Latausjohto kytketty. Ei ole vikakoodeja. Mä en tiedä miksi tämä ei halua täällähän meininkiä. Animaatiota. Lataus käynnissä. On vammainen. Yleensä tämä kun tähän autolle tulee, niin se näyttää tuossa, että joo, ollaan lattaamassa. Koitetaanpa saada sen näkyviin. Se autolta on jonkinlainen saavutus, että se ei kykene sanomaan, onko se lattauksessa vai ei. Siinä vielä kuivaus jatkuu. Saa mennä iltaan asti. Ja se on lattauksessa. Kaikki hyvin taas vähän aikaa. Kyllä sitä on viisas mies. Kaiken saa kuntoon. No joo, sitten 2-3 viikkoa tuosta kun tuo akku kuivateltiin ja taas koodit nollattiin. Tehdäänpä nyt sille se isolation testi. Mä nyt tässä välissä tehnyt sitä. Auto on vaan toiminut, ollut ajossa. Katsotaanpa se. Niin kuin ehkä näette, niin ei mitään vikavaloja palaa. Ja hyvin on ladannut ja toiminut. No niin, taas keikutaan sillä 700 pinnassa, että 725. Todennäköisesti siis ongelma tulee tässä jossain vaiheessa takaisin. No niin, eihän se nyt enää mikään huippu 3000 ollut.
Se 3000 on minusta se lukema, jonka niinku, se on se ohjearvo, se huippulukema, että sen ei sen yli mene. 3000 on se luku, minkä ne valmistaja mainitsee siellä dokumenteissa, että ohjelmoinnin jälkeen pitäisi katsoa, että se on 3000, jos ei ole, avaa se tulppa siltä akusta ja katso, onko sillä, itse asiassa että katso, tuleeko sieltä vettä. Jos tulee, niin se on sitten siinä. Mulla ei tullut vettä, mutta kun katsoin niin siinä seinä, millä oli kondenssivettä, mähän näin sitä vain pienen osa. En tiedä, kuinka täynnä se akku muuten on. Heti just alkoi kuivaamaan, niin ne kilohamilukemat nousi semmoiseksi, niin mitä ne ei ennen koskaan ollut. Joten uskoisin, että koko syy tälle ongelmalle on kosteus akussa. Ja nythän tässä on menty -20 ja sitten niin, että aamulla taas on plussalla, niin tosi kovaa vaihtelua. Sama oikeastaan sääolosuhde, kun tämä vika tuli aluksikin. Joten on nyt mahdollista, että se laukee taas se pysyy tuossa 700, ken tietää. Tämmöistä tämä nyt on. Ja nyt on koetettu nuo netin kikat, voltti ja ampera, niin tuon koodin osalta. Siellä on monenlaista juttua, että niin kuin se on aina, että ihan tänä kaikkia juttuja. Mutta nyt on koetettu ne. Latauspistokin oli semmoinen, mä en tiedä, miten se nyt niin voisi liittyä siihen eristysvastuksen mittaukseen tai siihen, mutta kuulemma monella nyt sekin oli se pistoke hajalla. Ja jollakin jo kommenttien pohjalta jollakin se on eristysvastusvika aina, mutta en tiedä, toimisiko se niin kuin nui. Minusta tämä nyt oli, mitä oli? Tämä on hyvä. Se on hyvä. Kesällä ei ole ongelmia. Jos tämä nyt on se 600 voltin akku tässä, joo ei missään, niin siihen jos koskee, niin henki lähtee. Niin tässä olisi nyt, tässä on aika hyvä seikka. Tässä on kyllä aika hyvä seikka. Kato tuosta